Salibändi Suomi-sarjaa kampushallissa Kokkolassa. Vuoden ensimmäinen Nibakoksen kotiottelu. Maalit mailattomia vastaan 10-3. Nibakos ottelun voitti. Mailattomilla maalilla tänään oli Jukka Rahko. Aika hikinen ilta oli sulla tänään. Ensimmäisen erään taisi tulla 14 torjunta. Mitä sanot, minkälainen iltapuhde oli maalivahdin näkökulmasta? No kyllä sitä jo lähtiessä tietää, että tänään saattaa tulla hikiä. Kyllä hiki tuli, mutta kovasti jaksettiin taistella ja kyllä silloin on ihan helppo olla maalissa, kun puolustuskin toimii, mutta realiteetti tuli sitten kyllä vastaan peli edetessä. Niin, teillä oli aika pieni rosteri tänään ja 3 pakkia käytössä, eli se vaati joukkueelta aika paljon uhrautumista, mutta aika pitkään te sinnittelitte Nibakoksen kanssa. Joo, kyllä mun mielestä saadaan olla kuitenkin loppupeleissä ihan pystyssä päin, että kova yritys ja pieni fokuksen karkaaminen toisen erän lopussa, että sitten tiesi, että kolmannessa erässä niin me ei enää lähetä kyllä välttämättä hirveän hyvin kirimään sitä, että sitten se oli kosmetiikkaa kolmas erä, mutta 2 erää hyvää taistelua. Tuossa ensimmäisellä erätaululla pelaajan haastattelussa, en nyt muista kuka teidän pelaajista oli, mutta sanoi, että ensimmäinen erä meni ihan teidän pelikirjan mukaan, 2-2 oli sen jälkeen. Oliko se niin, että kroppaa likoo ja on kova taistelu, niin se oli ihan hyvä tulos avauserää? Oli. Joo, ja kyllä me ajateltiin, että Nibakos jossain vaiheessa sitten turhautuu siihen, että joutuu hakkaan päätä muuriin. Ja se eka erän jälkeen näyttikin todella hyvältä. Sä oot monta kertaa Kokkolassa käynyt pelaamassa. Minkälainen paikka Kokkola ja kampushalli on vierasjoukkojen maalivahtina pelata? Kyllä tämä on ihan suosikkipaikka. Että on meteliä, on yleisöä ja hyvät fasiliteetit, niin tänne on aina mahtava tulla. No mailattomilla toi rosteri on jonkun verran muuttunut edelliskaudesta, aika iso muutos. Näkyykö se vielä teidän pelaamisessa, että vielä on ehkä ihan se yhteinen sävel täydellisesti löytynyt? No kyllä se vähän näkyy, että kyllä toi aika ohkainen toi meidän rosteri on, että semmoiset kunnon viisikkoreenit on aika vähissä ollut tänä vuonna, että mutta siihen nähden ollaan kuitenkin saatu raavittua ihan hyviä tuloksia tänä vuonna. Niin, 11 pinnaa kuitenkin plakkarissa, että se on ihan kohtuullinen tulos. On kyllä. No hei, kiitoksia kommenteista suihkun kautta bussiin ja sitten kotiin. Jes, kiitoksia. Nää Jukka lähtee siitä sitten hyvin ansaitulle suihkureissulle ottamaan hiet pois. Sitä tänään oli tarjolla vierasjoukkueen maalivahdille. Mutta Mikko Vasanko, mailattomien valmentaja, aika haastava tilanne. Pieni rosteri, 3 pakkia käytössä pelin aikana. Minkälaisen mietteen lähditte pelaamaan tänään? No, kyllä se sovittiin tuossa bussissa, niin kuin tuo pelikirja ihan täysin, että ei me lähdetä oikeastaan niin kuin hirveästi antamaan painetta ja pistetään bussi parkkiin ja katsotaan, saadaanko turhautettua kaveri sillä. Onko tämä teille tyypillinen tilanne, että aika pienellä rosterilla menitte vai oliko tänään jotain poikkeuksellista? No kyllä tällä kaudella on muutama peli menty aika pienellä. Ja kyllähän se haasteita oikeastaan on, että meillä on tosi pieni oma rosteri ja sitten meillä on aika hyvä yhteistyö ollut tuon P22 SPV-joukkueen kanssa, mutta sieltä lähti nyt sitten 6 vai 17 jätkää armeijaan tammikuussa, niin se vähän niin kuin verottaa, että meillä on ollut 42 joukkueessa pelaajia tällä kaudella, jotka on käynyt pelaamassa, niin kyllä siinä vähän vaihtuvuutta on ollut. No kieltämättä. Mitä sanot esityksestä tänään? Siinä pitkään te taistelitte, vaikka numerot kertoo 10-3 ja Nibakos täysin voiton ansaitsi, mutta minkälainen taistelu tämä joukkueelta oli? No ei tuossa nyt jätkiltä voi hirveästi enempää pyytää. Että mä luulen, että jos Leskinen olisi tässä itse nyt, niin se sanoisi, että sotureita siellä oli kentällä. No minkälaisen miettejä sitten kohti runkosarjan viimeisiä pelejä? Niin 11 pinnaa 15 pelin jälkeen, niin mikä on teidän tavoite? No kyllähän me se sarjapaikka lähdetään pitämään, että se on nyt se tavoite ja siihen oikeastaan ne ratkaisupelit tulee sitten vasta. Kiitoksia Mikko, turvallista kotimatkaa ja onnea tuleviin peleihin. Kiitoksia. Salibändi Suomi-sarjassa Nibakos jatkaa voittoputkessa, 8. peräkkäinen voitto. Mailattomat kaatu 10-3 ja toinen palkituista Nibakos-pelaajista 68 Miikka Honkaniemi. Vaikka numerot sanoo 10-3, kaverilla pieni rosteri, niin ei tämä voitto kuitenkaan ihan kävele tai helposti tullut. No ei. Ehkä vähän kyllä myös tehtiin itse sitä nyt itsellemme vaikeaa, mutta tai varsinkin eka erä ihan hyvin pelattiin, mutta tulos oli ehkä vähän heikko meidän kannalta. Mutta tuommoinen niin ehkä vähän pääkoppa juttu, että kuinka tuommoiseen valmistaudutaan, että pallo oli varmaan 95% meillä, niin pitäisi rankoa vähän lujemmalla kädellä, mutta
ihan hyvä näin, 3 pistettä tärkeintä. Niin se ei varmaan ole mikään helppo tilanne tavallaan, että olitte etukäteen selvä ennakkosuosikki ja sitten näki, että kaverilla vajaa 2 kenttää mukana pelaajia, niin siinä pitää niinku henkisesti latautua oikein, jotta pystyy sen pelin nopeasti tappamaan. Joo, kyllä se näin on. Ja kyllä me puhuttiinkin, että lähdetään, otetaan heti kärkeen luulla pois. Vähän ehkä epäonnistuttiin siinä alussa siinä, mitä haettiin, mutta kyllä se sitten niin kuin 60 kantoi hedelmää, että sikäli mikäli voi olla tyytyväinen, että siinä onnistuttiin, mutta tota pitäisi sietää paremmin, sanotaanko näin. Onko tämmöisessä tilanteessa malttivaltti tavallaan, että ei turhaudu, vaan jatkaa sitä omaa pelaamista, vaikka se on vähän ehkä vaikutellen nihkeetä, niin semmoinen maltti on tämmöisessä pelissä aika tärkeä juttu. Juuri se, juurikin se. Sanoit sen, ei oikeastaan tuohon kannata lisätä mitään, että se on sitä malttia just. No Jere Ahonen taisi tehdä tänään ensimmäisen maalisen Nibakoksen edustuksessa, näin epäilisin. Kaverit nyökyttelee. Sä oot, Mika, tehnyt aika monta maalia itse jo Nibakoksen edustuksessa ja Suomisarjassa, niin mitä luulet, mitä tuommoinen ensimmäinen maali edustusjoukkueessa Suomisarjassa merkkaa nuorelle pelaajalle? Kyllä mä luulen, että se on iso. Kyllä mä muistan itse, olisikohan 6-7 vuotta sitten täällä, kun ekan pelin pelannut, niin kyllä se on hieno juttu. Ja varmasti Jere sen muistaa. Ja kyllä se on joukkueellekin aina siisti, kun tuommoiset Jerekään nyt justi armeijasta päässyt ja pitkästä aikaa pelillä ja heti onnistumisia, niin äärimmäisen mukaan. No teillä alkaa nyt sitten vähän vieraspelien putki, 4 vieraspeliä peräkkäin. Onko se uhka vai mahdollisuus joukkueelle, että nyt tulee enemmän niitä vieraspelejä tähän kohtaan? Kyllä mä sanon, että se on mahdollisuus. Mä sanoisin, että vaatii semmoisen tietynlaisen herättelyn tuohon noin. Oli pitkä tauko ja nyt vähän tämmöinen niin kuin staattinen peli, niin tuo on hyvä, että päästään pois täältä. Ainahan pitää, kaikki pelit varmaan pelaisi kotona, mutta vähän haastaa itseä ja tulee kova viikonloppu. Siellä on kovat joukkueet vastassa, niin odotan innolla. Se vähän valmistaa niin kuin tuleviin jatkopeleihin sitten. Nimenomaan. Se on tässä tähtäimellä kuitenkin sillä keväällä, niin se on se meidän tavoite ja nuo ainakin edesauttaa tulevat pelit sitä. Kiitoksia, Miikka. Kiitos. Mikrofoni eteenpäin siihen sitten päävalmentaja Jan Salinille. Ensinnäkin kommentti Miikka Honkaniemen kommentista. Aika hyvää analyysiä pelistä. Joo, kyllähän se peli meni noin. Ja ne mitä meillä oli, en tiedä oliko ne henkisiä vaikeuksia, mutta semmoista juurikin niin kuin sen joulun ja uudenvuoden jälkeen semmoinen pieni staattisuus, niin kyllä se näkyy kaikessa, vaikka kun yritettiin pyristellä vastaan, mutta lopputulos, mä oon samaa mieltä, 3 pistettä ja 10 tehtyä maalia, niin harva sitä on pettynyt tämmöisiin tuloksiin. Johtuiko sen ensimmäisen erän nihkeydestä vai mistä te aika pitkään piditte palaveria ensimmäisen erän jälkeen siellä muutaman pelaajan kanssa? Vai onko se ihan normaalia toimintaa, mitä te joka pelissä teette? Joka pelissä tehdään, joo. Joka erän jälkeen tehdään. Välillä kapteenistolla on enemmän asiaa valmentajalle ja välillä vähemmän. Ja nyt tuntuu, että sitä asiaa oli paljon ja hyvä asia olikin. Että joukkue haluaa tosi paljon, vaatimustaso on koko ajan korkealla, mutta sitten ehkä oma työ on enemmän siinä, että opettaa ja muistuttaa tuota, mitä Miikka sanoi, että pitäisi malttaa ja pitäisi sietää, että ihan joka peliä ei voi 20 maalilla voittaa, että voitosta pelataan ja 3 pistettä tulee ihan maalinkin voitoilla. Niin. Riittikö tänään joukkueella se maltti kuitenkin? Riitti se, joo. Joo, ei. Eka erä 2-2, edelleen me oltiin pallolla enemmän kuin kaveri ja ei vaan niin kuin osattu naulata niistä paikoista. Ja sitten onneksi ylivoimaa on harjoiteltu sen verran, että sitten niillä karattiin toka erässä. Ja on se 9 pelaajaa vastaan, he laski vielä enemmän sitten niin kuin oikeastaan pelityyliänsä, niin viimeinen erä oli enemmän pelailua ja meillä sitten sitä henkistä taistelua, että saadaan piettyä vauhtia yllä loppuun asti. Ja kyllä se pysyykin voiton edestä. Mitä tuumaat otteluohjelmasta? Nyt on ollut paljon kotipelejä. Nyt sitten 4 ottelua putkeen vieraassa ja viimeiseen runkosarjan 6 otteluun 5 vierasmatsia. Niin mitä tuumaat tästä otteluohjelmasta? Niin. Voisi se tietenkin vähän tasaisempi olla, että pelattaisi tasaisemmin vieras- ja kotipelejä. Mutta sitten tykkäsin siitä, mitä Miikka sanoi. Mä oon samaa mieltä, että se on kiva haaste ja kovia, tosi kovia pelejä on vieraissa nyt eessä, niin se jos joku valmistaa meitä sinne, mihin me halutaan lopulta päästä, eli niihin kevään koviin peleihin. Jan Salin, kiitoksia kommenteista ja onnittelut voitosta. Kiitoksia.